Moi, mä oon Mika Lehkosuo, HJK:n päävalmentaja. Mä oon tässä Foam Dudien ympäröimänä. Siinä on vähän pienempää mallia junioreille ja vähän isompaa mallia aikuisille. Näitä me ollaan HJK:ssa nyt tällä kaudella 2015 talvesta lähtien nyt käytetty. Nimenomaan tekonurmikäyttöön. Nurmikäytölle löytyy aika erinäköisiä nurmia, jotka laitetaan piikillä kiinni nurmeen, mutta haaste on ollut niin pitkään, että markkinoilla ei ole juuri järkeviä vaihtoehtoja tekonurmisille, varsinkin ulos, jolloin tulee tuuliolosuhteet ja tuuli kaataa aika helposti kaikkea tekonurtsin pinnalla olevia tämmöisiä mannekiineja. Nyt on kehitetty kyllä hyvä versio siitä. Tässä on jalat, millä ne pysyy hyvin pystyssä, paino tuolla pohjassa ja aika jykevää materiaalia tähän, kun pallo osuu, niin ei käytännössä nukkelit ei hajoa mannekin mihinkään. HJK:ssa me ollaan käytetty niitä muurimiehinä. Ne on tarpeeksi pitkiä, tarpeeksi leveitä. Ne on helppo kärrätä myöskin treenien vaikka loppuosassa tai muuta pienryhmälle muurimieheksi. Me ollaan käytetty puolustuslinjana. Keskikenttälinjana me saadaan hyökättyä siten niin mannekiineja vastaan, jotka markkeeraa vastustajaa, jolla saadaan hiottua vaikka hyökkäyskuvioita. Siinä ehkä semmoiset isoimmat kohteet, varsinkin tähän jälkimmäisessä, milloin ne niin markkeeraa vastaan puolustuslinjaa tai keskenttäpelaajaa, niin sitä ollaan käytännössä lähestulkoon joka treeneissä käytetty. Myös maalivahdit käyttää niitä tuolla boksin sisällä, kun tulee keskityspalloja, on vähän esteenä siihen veskarin ulostulolle. Tässäkin hetkessä huomaa, että täällä tuulee jonkin verran ja nukkeli pysyy mannekiinit erittäin hyvin paikallaan. Ne on rakennettu niin, että saa jo aika kova myrskytuuli olla, jotta ne kaatuu. Ja se on ehkä semmoinen isoin asia, mitä tässä on haettu tässä kehitystyössä. Sanotaan puolen vuoden aikana ja nyt on löydetty hyvä ratkaisu. Foam Dudit on helppo kantaa, meillä on tuossa kentän vieressä varasto ja on kannettavissa. Minä kannan tuosta kaksi mannekiinia kerralla ja ne ei paina liikaa, mutta painopiste on vähän, tai paino on Foam Dudissa sijoitettu tuonne alaspäin, jolloin se pysyy pystyssä, jos pallo siihen osuu ja silti tarpeeksi kevyt kannettavaksi. Sitten on tietysti vähän tämmöinen junioriversio, jota on vielä vähän helpompi kantaa. Paino haettu tälle niin mannekinille, Foam Dudille ideaaliseksi, jotta se pysyy tuulessa pystyssä tekonurtsin päällä, mutta myös, että se on aika siirrettävä mobiili kesken treenien ja treeneistä toiseen.